Nyt on 30. päivä maaliskuuta ja torstaipäivä. Ja aikomus olisi mennä nyt taas vähän tuonne pajalle katsomahan noita sähköjuttuja. Pikkumassikan sähköjuttuja. Pakkausta on ollut yli 18 astetta yöllä. Ja eikä nytkään kovin lämmin ole, vaikka jo iltapäivä. Täällä on lämmitin kuttiin. Netistä katsoin tällaisen kytkentäkaavia. Tässä on oikein johtojen värikki. Tässä on nyt tosiaan tämä tällainen muovinen tämä juttu. Ja täällä on tällainen takana tällainen suoja, mistä saa johdolle. Hienosti tästä takaa.
Ajattelin tästä yhtäkkiä ekstemporia lähteä käymään terve. Tuli sellainen hinku, jotta pitää hakea sitä suojapukkia. Niin sähköjohtoi taas vähän lisää. Kivasti nyt paistaa taas tämä aurinko, että niin varmaan tuosta videokuvasta saa paljon mitään selvää. Voidaan käydä nyt tänne maisemaan tutkimaan. Tervajoen IKHV on lykkäänyt tänne seinään. No niin, löytyyhän sitä sieltä. Löytyy sitä suojaputkia siellä. Hyllys sitä ei ollut, mutta kun tuota kysyy, niin varaston puolelta sitten sai. Tähän projektiin on haettu monta kertaa kaikenlaisia osia ja pikkuhilpetöriä. Vieläkin sitä haetaan. Nyt on kello. Tulee olemaan yli 5. Tässä tulee olemaan kohta 5. Jatkan huomenna tuota projektia. Tekee aina vähän kerrallansa niin. Ja tuo on hyvä. Ei liikaa vittiä. Tulo on pian valmiiksi, jos tekee liikaa. Kytkin tätä suojaputkia nyt sitten todennäköisesti se nyt riittää tähän loppuun asti. Tämä Volvokin oli pienellä huollolla. Siitä oli päässyt tämä ampunpesijän suojamuovi irti, pudonnut joskus, niin minä hommasin siihen uuden ja se maalattiin nyt sitten tämän auton väriseksi. Ja sitten tässä oli sellaisia pieniä kohtia tässä puskurissa, että siitä oli maali lähtenyt, kun se oli ottanut vähän johonkin ovipieleen. Ne on nyt kaikki siitä maalattu.
ja vedetty lakka päälle. Sitten tässä on nyt ovi lukos, että me ei päästä tuonne sisälle, mutta tämä kuskin istuu meidän selkänojan reuna. Oli ratkennut, kun se aina kun kulkoo edestakaisin tuossa, niin aina niin kuin kovalla kulutuksella se nurkka siitä, niin se sama verhoilija, joka teki siihen massikan istuumeen sen toppaukset ja pää, niin se joka verhoili sen massikan istuumeen, sama verhoilija, se neuloo sitten oikein ompelukoneella tuon sauman, niin että se on nyt hyvä. No nyt kelpaa taas ajalla. Mutta sellainen juttu tässä oli, että niin aamulla pistettiin lohkolämmittäjä päälle. Tuohon se vikavirtasuoja paukahti pois päältä. En tiedä, onko tuo nyt sitten vähän lohkolämmittäjä rikki. Sitten kun pistettiin tuo pakettiauton lohkolämmittäjä, niin se toimii kumminkin aivan hyvin. Mutta sen pitää katsoa sitten ensi syksyllä joskus. Eiköhän nyt tämä kevät mene. Niin, ollaan täällä Hankkijan markkinoilla. Ilma on aika hyvä. Äsken on varmaan aika hyvä. Tuli Akkosuomen markkinat, pitkähän nämä nyt oli nähty. No,
Sen verran voi todeta, että eipä siellä nyt meikäläisille oikein paljon. Välttämättä mitään alavetihaalla niiltä on ruveta pitämään päällä. Sitten kun vielä päästään pois, niin... Ja tuntuu olevan liikenteessä. Kaivaa sieltä esiin, kun tämä tästä.
sitten täältä tuli tämä johto nyt tuloa tuolta peräkärryn töpselistä. Ja tuota nyt on pannut tuohon toi parkki. Parkkijohdonkin on siihen laittanut. Sitten tästä tuloa tuota tämän takalokasuojan johto tuloa tähän ja ne yhdistetään tuosta. Minä olen nyt varma vielä, mä yhdistän nämä valot koetaulun alla nämä systeemit kuntoon ja sitten nuo etuvalot. Nuo vilikut ja lokasuojavalot ja työvalot tuonne taakse, niin ne odottaa nyt sitten pikkuisen. Ne odottaa sitten pikkuisen tuota myöhäisemmälle, että nyt saadaan nämä sähköjohdot tänne eteen ja tuonne koetaulun alle valmiiksi, niin sitten koetetaan ruveta laittamaan käyntikuntoon tätä pelliä paikalle. Lopetan tämän perjantaitouhun taas tähän. Pitää aina olla sellaisia pientä juttua kerrallaan, niin pysyy mielenkiinto. Ja tuota, huomenna pitää taas mennä lastenlasten synttäriille. Niin se voi olla teitä myös sitä kerkeä. Ja pyhäpäivästä ei tiedä kuinka kerkeä. Ensi viikolla kumminkin tänne taas tullaan, kun on luvattu vähän lämpöisempääkin.